Niin tervetuloa taas tänne, ei tällä kertaa videoennakon pariin, vaan tämmösen vähän niinku jälkilöylyn pariin. Ja meillä on tällä kertaa täällä meidän helmikuun Divarin pelaaja Aleksi Havia ja päävalmentaja Teemu Vainio. Ihan ensimmäiseksi me haluttais palkita Havia, tai ei me, mut Saliväliliitto ja Aleksi Havia, helmikuun pelaaja. Onneksi olkoon. Kiitos. Joo, kysytään sen verran tässä vielä tuosta helmikuusta, että mitä sä ajattelet, että mikä siivitti sinut näin uskomattomiin suorituksiin? Niin, mikä siinä sitten. Itseluottamus kasvoi siinä joulun jälkeen. Muutenkin pelattiin joukkueena hyvin, niin siinä oli sitten lopputulos helmikuussa näkyvästi. Alkoi uppoamaan. Onko ketään kenttäkavereita kiittäminen, onko niin, tämä yksilösuoritus? No, lähinnä yksilösuoritus. Hyvä. Muutama hyvä syötä sain ehkä Upilta ja Noakultakin ehkä muutama. Joo, tää oli räätälehdy kysymys. Ei ollut maksettu tästä yhtään. Mites yleisesti kausi on nyt meidän osalta paketista runkosarjaa, jolla aika tiukka tuo loppu. Et ihan viime metreille meni, että pisteen päähän jäätiin playereista, mutta sitten toisaalta myöskin ei paljon jäänyt sinne alaspäinkään matkaa, niin mitkä fiiliset jäi noista viimeisistä rykäsyistä? Niin, kausi oli tosi kaksijakoinen, että tasaisesti kun oltaisiin pystytty pelaamaan koko kausi, niin kuin tämä loppupuolisko, niin lopputulos olisi ollut huomattavasti paremmin silloin, mutta tasaisuutta vähän tähän vaaditaan tähän touhuun, niin se kun saadaan kuntoon, niin ensi kausi näyttää paljon paremmalta sitten. Jees, mitäs siellä on muutama joukkue jo tippunutkin pudotuspeleissä tätä nautettaessa, niin mitäs on sun mestariveikkaus? Joo, no kyllä mä siihen NST:hen luotan, että ainakin meidän pelit heitä vastaan, niin he oli tosi hyviä ja on ollut tasainen koko kauden. NST tai Loviisa on voittajajoukkue. Mites Teemu Vainio, että mitkä mietit sulien kaudesta? Että jos kun Haviakin sanois, että oli vähän kaksijakoinen kausi, niin miten sä summaisit tämän koko kauden? Niin, no kyllä se aika lyhykäisyydessä siinä, että aika kaksijakoinen. Et ensimmäinen puolisko kaudesta niin pelattiin aika paljon alle sen tason, mihin pystytään parhaimmillaan. Ei ole tässä nyt ehtinyt sen enempää, tai ei ole jaksanut edes analysoida sen enempää, että mistä se on johtunut, koska kaikki kautta ennen tehdyt asiat, harjoittelut, leirit, harjoituspelit, niin antoi kyllä viitteitä siitä, että paljon parempaa on tulossa. Mutta se on myös monesti se, että meillä on vaikea 3 vieraspelin putki alkuun ja niistä kaikista 0 pistettä, niin se vaikuttaa aina sit siihen kauden jatkumiseen. Se on tietysti henkisesti aina kova, vaikka kun ekasta 3 pelistä saa 0 pistettä, niin se on aina tietynlainen kerääminen, että saadaan se peli kulkemaan ja tulee paineita siitä, pinnoja pitäisi tulla. Mutta tulokset vaikuttaa aina siihen, miten kausi lähtee. Siitäkin, jos saanut yhden voiton vaikka otettua, niin todennäköisesti olisi ollut helpompaa jatkaa. Ehkä jälkikäteen sen verran siitä alkukaudesta voisi, että ehkä olisi voinut niin kuin, tietyllä tapaa hiukan enemmän olkaa kuin hauttamalla mennä ne ensimmäiset pelit, että vaikka ei pisteitä tullut, niin ei olisi tehty siitä ihan niin suurta asiaa. Mutta sitten täytyy taas olla tyytyväinen, että joulutauko viime kaudesta poiketen, niin treenattiin paljon paremmin. Ja osaltaan varmasti se näytti tai niin kuin vaikutti siihen, että tämä jälkimmäinen puolisko kaudesta niin pelattiin sit sillä tasolla, että missä tämä joukkue pystyy pelaamaan parhaimmillaan. Et ei se aina kaikkein kauneinta ollut se pelaaminen siltikään, mutta tulosta tehtiin kuitenkin koko ajan. Et taidettiin NST:n jälkeen olla kevätkauden toiseksi paras joukkue. Ihan tarkkoja tilastoja en ole katsonut, mutta sanotaan, että siellä top 3:ssa kuitenkin. Ei se kaksijakoinen. Alkuun mentiin alle tason ja sitten loppukausi mentiin siellä, missä taidot riittää. Sikäli ihan positiivinen fiilis jäi tuosta, että tuo loppu pystyttiin pelaamaan hyvällä tasolla pelistä toiseen. Oli vaikeitakin tuplapelejä ennen muita, niin silti se taso ei kauheasti heitellyt. Havia nyt teki ne tehoja, mutta ketä semmoinen pelaaja, että sä olisit nostanut tällä kaudella, että ketä nosti tasoaan eniten, että ketä semmoinen uusi, tai mitä voisi sanoa,
vuoden kehittyjä tai joku tämmönen? No mä tässä kun se vuoden kehittyjä melkein menee tähän viereen, että kun vertaa kaverin alkukautta ja vertaa kaverin loppukautta, niin ero on yöllä ja päivällä. Että en tiedä, ootko itse analysoinut, mistä se johtuu, mutta että se, että ajattelee, että alkukaudesta niin hävisi jokaisen kaksin kamppailu, eikä oikein tulostakaan tullut, mutta sitten taas joulutauon jälkeen niin oli niinku ihan täysin joukkueen kantavia voimia tuossa hyökkäyspelaamisessa ja näkyi sitten myös siinä puolustuspelaamisessa, että jakso tulla omiin ja peittää ja raastaa niitä irtopalloja. Että melkein siinä olisi se niinku kauden kehittyjä, mutta yksi tietyllä tapaa täytyy olla tyytyväinen ja iloinen siitä, että tuo junioriosasto Räikkönen etunenässä, että pystyi niinku näyttämään sen, että hän kykenee pelaamaan miesten pelejä tuolla tasolla, niin siinä on varmasti pelaaja, mistä on joukkueelle ja seuralle iloa tuleviksi vuosiksi. Mitäs sä luulisit, tähän kauteen kun lähdettiin, niin oli aika synkkä se kevätkausi myöskin siellä takana, että jatkettiin vähän sitä samaa trendiä, niin jääkö tästä niin kuin ihan yksilötasollakin myös sitä oppia, että pystytään jatkossakin näitä tämmöisiä tiukkoja pelejä kääntämään voitokset, tuliko tuossa semmoista niin kuin joukkueen kasvamisprosessia? No toivoisin ainakin, että siinä tulee sellaista, että tulevaisuudessa tietysti vähän kuviot uudistuu ynnä muuta, mutta toivottavasti jokainen yksittäinen pelaaja ottaa tuosta semmoisen opin onkeensa, että kun vaan luottaa siihen omaan ja joukkueen tekemiseen, niin yleensä sitä kautta, kun sitä tekee 20 äijää, niin silloin sitä tulosta tulee. Se, että jos jokainen sooloilee vähän omiaan, niin silloin yleensä tietää, että se tuloskaan ei ole se paras mahdollinen. Mitäs sun veikkaukset sitten tuonne pudotuspeleihin? Kuka nousee liikaan suoraan kauden päätteeksi? No NST nyt aloitti vähän kompuroiden, mutta eilen sitten kuitenkin klaaras Jospan ja varmasti uskoisin siitä, että se menee huomenna siitä parista jatkoon, mutta melkein tällä hetkellä jos pitäisi rahaa löydä likoon, niin pistäisin tuonne porilaisten suuntaan. Että on saanut hyvän drivin pelaamiseen nyt tuosta vaikeuksien jälkeen, niin tiedän vaikka kuinka pitkälle kantaisi siitä. Että melkein sanoisin, että Karhut nähdään ensi vuoden liigakartalla. Jäädään odottelemaan tutun tasaiselta näyttää divari tällä hetkellä taas. Joo, me halutaan Mannisikas kiittää tästä kaudesta ja kaikki, ketä on jaksanut katsoa näitä meidän kornereita ja tietty kaikki vieraita, ketä tässä on käynyt. Ja näin. Ei mitään. Kiitos kaikille.